No niin, siellä kello rullaa eteenpäin. NFL-pelin kertoimet muovautuvat ja aika näppärän paljon näitä 100 kertoimia tulee, kun mä pidän sitä vähän rajana. Mutta se ei ole meidän nyt tämä aihe tänään, vaan nyt ollaan tässä samalla sitten lätkitty käsipallon miesten perjantai-illan peliin. Siellä kyllä jääkiekkoakin pelataan uskomattomasti, niistä ehkä tulee sitten lisää jotain. Että täytyy vähän miettiä nyt, kun tuommoiset 12 kohteen jääkiekkovakiotkin vaatii kuitenkin semistikkäärisvoista. Siellä oli tullut vain 5 kohdetta oikein tuohon liigarekka 6 kohteen, kun sekä Ilves että Kalpa menivät yllättäen häviämään, koska no niin, ei kai siitä sen enempää. Tosiaan OIFK perinteisesti hyvin heikko voittoprosentti per kausi. BK46 varsinkin viime vuosina erittäin korkea voittoprosentti. Ja mestaruuksekin tullut. OIFK on hieman yllättäen tehnyt lähemmäs 30 maalia tällä kaudella peleissään. 3 pelissä Dickenin kanssa pelannut tasan kerran ja muuten sitten. IFK mätki viimeksi 45 maalia OIFKlle, että se mäkin yllätyin kyllä jossain vaiheessa, että 40 maalin rikkominen oli kyllä, mä yllätyin ensin, että onko se nyt, onko tämä nyt todellista, että semmoisen voi rikkoa, mutta se on oikeasti nykyään 30 jotain oli aika tavallinen tulos suosikille, kotona tai vieras. Mutta sitten rupesi tulemaan 40. BK on kerran tehnyt OIFK vastaan 50 maaliakin. Tässä oikeasti on semmoinen luokkero, että olisi voinut laittaa 40 johonkin just sinne sen verran, kun nyt kehtaa ja sitten OIFK oli just joku, OIFK voisi rikkoa 30 maalia, 20 jotain, noin 2-2-2-3 voi olla aika vähän liian matalia, mutta mä nyt laitan sen varaan, että jos nyt sitten tälle se joskus voi mennä vähän silleen. Suosikellakin se on vähän niin ja näin, koska kaikki tietää, että BK hyvin suurella todennäköisyydellä voittaa vieraskentästä huolimatta, niin BKllekin sitten, että näin jälkikäteen tässä kun nyt vähän puntaroin, niin itse asiassa OIFK olisi ottanut noita pari pienintä pois ja sitten siirtänyt ne Karjaalle silleen, että olisi 3-6-3-5, eikä se olisi ollut semmoinen, mutta tämäkin voi olla tämmöistä taas jotain ekojuttua tai muuta. Tällainen porukkalappu myynnissä siellä ja katsellaan sitten, miten siellähän monivedossa kävi. Voidaan katsoa se vielä tuosta. Katoin ensin ton Jokereiden pelin, sehän meni ihanasti ja se meni just niin kuin, no niin, se ei tarkenna yhtään nyt sitten. Tosiaan, eli Jokerit oli niin hyvä kuin pitikin ja lähti rullaamaan sitten noin, ja tosiaan nollapelikin oli ihan lähellä siinä, että se oli kyllä niin peli-ideana, että kun mä vähän ajattelin, että se pyrypeli oli niin semmoinen säätö kotona ja yleensä näistä tulee ne kuitenkin silleen ryhdistäytymiset mestariehdokkailta. Ja Färjestad nyt voitti sitten 4-3 ja ei se tavallaan silleen, mä tykkään hakea Ruotsissa kuitenkin välillä on niin ihan hyviä allehakumahdollisuuksia noissa, että saa nyt nähdä sitten. Mutta ei siitä sen enempää. Katsellaan, miten käy käsipallossa ja näin.